Ja heidän vaeltaessaan hän meni erääseen kylään. Niin eräs nainen nimeltä Martta otti hänet vastaan taloonsa. Ja hänellä oli sisar Maria niminen, joka myös istui Herran jalkojen juureen ja kuunteli hänen puhettaan. Mutta Martta puuhasi monissa palvelustoimissa. Ja hän meni luo ja sanoi, Herra, etkö välitä mitään siitä, että sisareni on jättänyt minut yksinäni palvelemaan? Sano siis hänelle, että hän minua auttaisi. Herra vastasi ja sanoi hänelle, Martta, Martta, moninaisista sinä huolehdit ja hätäilet, mutta vähä on tarpeen, tai yksi vain. Maria on valinnut hyvän osan ja sitä ei oteta häneltä pois. Aamen. Voisitte googlata ja katsoa, mitä englantilainen käännös sanoo. Mitäköhän espanjalainen käännös mahtaa sanoa? Tämä tekee Raamatun mielenkiintoiseksi. Tämä on aika lähellä englanninkielistä käännöstä, mitä mä äsken luin. Martta. Voisi sanoa melkein, että Martti. Martta otti hänet vastaan taloonsa. Sisäpuolelle. Täysivaltaisena vieraana Jeesus astui sisään. Opetuslapsina ja kuinka paljon väkeä liian ollutkaan. Raamattu ei sitä kerro. Mutta todennäköisesti ainakin 13 miestä ja talon väki sitten, siellä oli väkeä. Otti hänet vastaan taloonsa. Tervetuloa. Mitä jos hän tulisi meille kylään? Sinun luoksesi kylään. Mitä sä veisit piiloon? Mitä sä kätkisit? Jeesus tulee kylään. Vai rupeatko sä osumaan? Telkkariruutu on. Pölynät, se täytyy pyyhkiä, perunat kiehumaan. Jeesuksella on nälkä ja hän haluaa nähdä päivän uutiset. Telkkari pitää kiiltää. Sä rupeat touhumaan, eiks vaan? Tää on semmoista esikuvallista puhetta, vertauskuvallista, mutta totta. Maria istui myös. Mä uskon, että Marttakin istui. Mut sitten tapahtui jotakin. Mikä sai Martan liikkeelle ja levottomaksi. Hän ei malttanut. Mussa on ainakin sitä vikaa. Mä oon huomannut melkein päivittäin, kun mä siellä teen kotiaskareitakin. Astianpesukone, pyykkikone ynnä muuta, pölyimuri käteen. Ei sun, et sä jouda nyt rukoukseen tai sananlukuun. Se on aika herkässä. Mikä tän saa kaikki aikaa? Niin kuin Martan elämässä. Ei se ole saatana. Läheskään aina. Se on 4 kirjainta, johon voit luottaa. Minä. Eks vaan? Minä saa sen aikaan. Mun täytyy olla. Eihän tästä mitään muuta tule. Vai mitä, Mika? Tehokas.
Niin. Seurakunta kaatuu, jos en mä siellä saa touhuta. Ja meidän henkilökohtaisessa elämässä me jäämme paitsi paljosta. Mä uskon, että Maria koki Kristuksen läheisyyden syvemmin. Hän eli syvemmin ja koki Jeesuksen syvemmin, kun hän kuunteli Jeesusta. Kyllähän sitten varmasti toimi sen jälkeen. Mutta ne asiat oli järjestyksessä. Ensin sana Kristukselta, Jeesukselta. Ja sitten ruvettiin hommiin. Siellä Johannes 11 ja 5 sanoo, jos tätä seurataan, tätä, niin Jeesus rakasti Marttaa. Ja hänen sisartaan ja Lasarusta. Jos mä olisin ollut kirjoittamassa, mä olisin kirjoittanut, ja Jeesus rakasti Mariaa. Eiks vaan? Mut miksi Marian nimikin on jätetty pois? Se oli itsestään selvyys, että Maria rakasti. Ja häntä rakastettiin. Ei hänen nimeään tarvinnut laittaa siihen. Mutta Jeesus rakastaa siitä huolimatta. Ajatelkaa. Hän rakastaa meitä, vaikka me touhutaan. Puuhataan. Ihan mitä vaan voidaan puuhata. Et se on ihmeellistä. Ja monissa palvelustoimissa. Kansanjohtajatkin on puuhannut. Mooses puuhasi. Se on jätetty pois nykykäännöksestä. Se kansanraamattu, mikä se on. Ei saisi siitä puhua, mutta tämä Martta otti hänet luokseen. Eikö se ole ihan eri asia, kun ottaa kotiinsa? Otetaan vertauskuva. Te olette minun luonani. Te olette monen metrin päässä minusta. Mutta ottaa tähän. Se on jotakin suurempaa. Katsotaan, mitä Mooses teki. Jetro, hänen appensa, Midianin pappi, tuli tapaamaan Moosesta erämaahan. Tämä on toinen Mooseksen kirja. 18. Ja 14. Tai voidaan lukea oikeastaan 13 jakeesta eteenpäin. Toinen Mooses 18.13, siitä eteenpäin muutama jae. Seuraavana päivänä Mooses istui tuomitsemaan kansaa ja kansa seisoi Mooseksen ympärillä aamusta iltaan asti. Kun Mooseksen appi näki kaiken, mitä hän teki kansalle, sanoi hän, mitä tämä puuhaa? Jota sinulla on kansan kanssa. Eikö se ole aika rohkeasti sanottu? Mitä sinä puuhailet tämän kansan kanssa? Sinä uuvutat, ja 18. Sinä uuvutat sekä itsesi että tämän kansan, joka on kanssasi. Sillä tämä tehtävä on sinulle liian raskas. Etkä sinä voi sitä yksinäsi toimittaa. Sinä uuvutat itsesi. Ja ne, jotka sinua kuulevat.
Joo. Paljon on sellaista, mitä ei saisi olla, mutta kansanjohtajatkin on syyllistyneet tähän. Mutta Mooses sai viisautta. Hän oli nöyrä. Hän otti neuvon varten ja asiat alkoi luistaa. Asiat alkoi luistaa kuin rasvattu. Habakukin kirjasta. Otetaan se vielä. Sitten ruvetaan rukoilemaan. Tämä on 38 käännöksessä sivu 1035. Habakuk, toinen luetaan 3 jaetta. Minä seison vartiopaikallani, asetun varustukseen ja tähystän, nähdäkseni mitä hän minulle puhuu, mitä hän valitukseeni vastaa. Ja Herra vastasi minulle ja sanoi, kirjoita näky ja piirrä selvästi tauluihin niin, että sen voi juostessa lukea. Sillä näky odottaa vielä aikaansa, mutta se rientää määränsä päähän eikä se petä. Jos se viipyy, odota sitä, sillä varmasti se toteutuu, eikä se myöhästy. Aamen. Tämä jae on Martalle myrkkyä. Minä seison vartiopaikallani. Eihän siellä nukkunut, eihän vaan, Habakuk. Hän valvoi, koska hän seisoi. Tässä on monta teon sanaa, eikö se ole? Minä seison, vartioin, asetun, tähystän, näen, kuuntelen, valitan. Ja siihen voisi sen valvomisenkin vielä laittaa. Marjassa ilmeni nämä kaikki piirteet. Hän pystyi hiljentymään ja seistä vartiopaikalla. Onko täällä yhtään metsästäjä? Yksi metsästäjä kertoi mulle kerran, vaikka sen verran poikkeen. Mutta mitä on olla paikallaan? Hän kertoi teeren metsästyksestä sänkipellolla. Eli puinnin jälkeen syksyllä tapahtuva teeren metsästys. Ja se oli mielenkiintoinen kertomus. Aamusumussa vielä on pimeätä. Metsästäjä menee sinne pellon ojan pajukkoon tai lepikkoon. Piiloutuu sinne aluskasvillisuuteen. Ja odottaa päivän valkenemista ja sumun hälvenemistä. Ja sitten kuuluu teeren lähtö, läpähdys. Siivet lyö kovasti vauhtia. Se on tähystäjä. Se on vartiolento. Tämä yksi lintu, teeri, kiertää sen pellon reunasta reunaan. Yli koko sen pellon. Muuta parvea ei näy missään. Tämä tähystelijä, vartio, kiertää. Ja tämä metsästäjä sanoi, sinä aikana, kun teeri lentää ja tarkkailee sitä peltoa, sinä et saa silmäluomiasakaan räpäyttää. Pienikin räpsäys. Lintu katoaa ja parvi katoaa, jäät ilman saalista. Sinun pitää olla vartio paikallasi, paikallaan, et saa räväyttää silmääsikään. Jos tämän maltat, kohta parvi tulee ja laskeutuu pellolle syömään jyviä, mitä puimisesta on jäänyt. Ja voit ampua saalista siihen. Piiput kuumana.
melkoinen kertomus, opettavainen kertomus. Mitä on seistä vartiopaikalla? Mihin tämä Habakukilla johti? Se johti tehtävän saamiseen. Kirjoita ja piirrä tarkasti ja isoin kirjaimin. Voidaan juostessa lukea. Selvää tekstiä. Voi kun me oltaisiin tällaisia. Mutta mehän ollaan, eikö vaan malmilaiset. Mehän ollaan. Kiitos Jumalalle. Joo. Tällaiset kaksi henkilöä. Tämä on syvällinen kertomus. Kun me sitä tutkitaan, toivottavasti voimme sitä tutkia. Miten kaksi erilaista ihmistä, mutta kuitenkin Jeesus rakastaa. Vaikka me välillä hosutaan ja huseerataan ja kaikki, Jeesus rakastaa meitä. Jeesus on antanut verensä Golgatalla. Hän on pelastanut meidät, täyttänyt pyhällä hengellä. Meillä on turva. Hänen tulonsa on lähellä. Kuinka moni teistä on lukenut Jukka Rokan, lähetyssaarnaaja, Kiinan saarnaaja ja missä kaikessa hän olikaan. Sellainen kirja kuin Kurppilan suku lopun ajassa. Siellä hän laskee Jumalan tuhatvuotinen valta. Tuhat vuotta on Herran edessä niin kuin yksi päivä. Ja hän laskee siinä, että yksi Jumalan tunti on 41 vuotta 7 kuukautta. Mitäs mieltä oletteko? Onko jäljellä 0,001 päivää? Mä oon sitä mieltä. Vähän on. Viimeinen tunti on menossa. Eikö totta? Kunnia Jumalalle. Turvaudutaan Kristukseen, Jeesukseen, koko sydämistämme. Ollaan avoimina. Annetaan anteeksi, jos on moitetta toista vastaan. Pyhä Henki yhtyy siihen ja me saamme kokea voiman voitelua elämässämme. Kunnia Jumalalle. Hän tahtoo tehdä meille hyvää. Hän tahtoo meitä hoitaa. Viedä syvemmälle Kristukseen. Juurruttaa syvemmälle Kristukseen. Juurruttaa, oksastaa syvemmälle jalon öljypuun, Kristukseen, Jeesukseen, josta me voidaan ammentaa. Hänestä me ammennetaan voimamme. Hänen sanastaan me ammennetaan voimamme. Kunnia Jumalalle. Jeesus siunatkoon teitä kaikkia. Amen. Amen.